Arvoisa rouva puhemies! 2 vuotta sitten täällä salissa puhuttiin siitä, onko tuo oikea laita, oikea paikka perussuomalaisille. Nyt kun kuuntelee sitä, että valtiovarainministeri Vanhasta pidetään vasemmistolaisena sosialistina, niin täytyy sanoa, että ei se ihan väärä paikka ole. Toisaalta huomaan, että hätä iski kokoomukselle, joka yrittää nyt oikealta koukata perussuomalaisista ohi vaatimalla yhtä aikaa koronan keskellä leikkauksia niille, jotka on koronasta eniten kärsineet, ja samaan aikaan veronalennuksia niille, jotka ovat kuitenkin kohtuullisesti pärjännyt koronan aikana. Me olemme kaikki varmasti huolestuneita siitä, että mikä on julkisen talouden tasapaino, ja täällä on nyt esitetty sitä, että veroja leikkaamalla talous paranee. Kysyisinkin valtiovarainministeri Vanhanen teiltä, että oletteko te lukenut baroni von Münchhausenin seikkailuja ja uskotteko siihen, että suosta voi nousta vetämällä itseään hiuksista, alentamalla veroja, talous paranee automaattisesti? Ministeri Vanhanen. Joo, vanha viisaus on se, että jos verot on nolla, niin silloin yhteiskunta ei saa mitään. Jos verot on 100%, niin myöskään silloin yhteiskunta ei saa mitään. Jostakin tästä välistä löytyy se optimaalinen. Kaikki kansantaloudet ovat lopulta rakenteelta hyvin erilaisia. Ja esimerkiksi korkeaa kokonaisveroastetta, johon täällä aikaisemmin viitattiin, se ei ole mikään erityinen selitys suuntaan eikä toiseen siitä, että miten kansantalous hyvinvoinnin kannalta pärjää. Että jokainen maa on vuosikymmenten mittaan oman mallinsa rakentanut. Suomi on tässä suhteessa. Me olemme aika korkean kustannustason maa, jossa on laaja yhteiskunnallinen sektori. Se tuo sekä kilpailuetuja, että se tietysti maksujen verojen kautta tuo myös rasitteita vientitoiminnalle. Mutta noin laajassa mittakaavassa Suomi ja suomalaiset ovat kuitenkin onnistuneet kehittämään näissä pohjoisissa vaikeissa olosuhteissa hyvinvoinnin, josta kannattaa olla ylpeä. Eli ei tämä konsepti ole aivan epäonnistunut.